meidän yritys tekee pääsääntöisesti täällä Suomessa, mutta myös Pohjoismaissa ja Euroopassa niin erikoiskuljetuksia ja elementtikuljetuksia ja nostopalveluja. Erikoiskuljetukset on aina niin kuin poikkeavia mitoiltaan, eli ne on poikkeuksellisen suuria tai pitkiä, leveitä, painavia, useimmiten kaikkia näistä yhtä aikaa. No, meillä on 15 omaa vetoautoa ja sitten perävaunuja on huomattavasti enemmän tämän toiminnan luonteen vuoksi, eli niitä on noin 30 kappaletta erilaisia. No, renkaita tietysti kuluu paljon ensinnäkin meidän hommassa ja raskaassa kuljetuksessa niitä menee todella paljon. Että kulutus on suurta ja tietysti monenlaista tarvetta myös on, kun sitä kalustoa on erilaista. Ajetaan kesäaikaan erittäin lämpöisillä pinnoilla ja nyt tietysti kylmyyden aikaan tällä hetkellä niin vaaditaan pitoa sitten renkaisiin. No, kitiin päädyttiin oikeastaan Vianorin aloitteesta, että tuli sieltä suunnasta viestiä, että tämmöinen uusi tuote olisi ja näitä voisi kokeilla ja on osoittautunut hyväksi valinnaksi. No, kyllä kuljettajat on ollut tosi tyytyväisiä, että hyvää viestiä on tullut sekä sen pidon että kestävyyden suhteen. Että siinä on kuitenkin yksi asia vähemmän sit huolehdittavana, kun lähdetään sinne vaativiin raskaisiin kuljetuksiin, että voi luottaa siihen renkaaseen. No, Vianorin kanssa kokemukset on kyllä tosi hyviä, että on niinku se laaja verkosto täällä Suomessa ja Pohjoismaissa, että kun meillä on autoja monella paikkakunnalla täällä ja välillä ollaan ulkomaillakin, niin aina saa apua sit samalta toimijalta ja ne tuotteet on siellä olemassa ja hinnat on samat. Soittaa vaan Vianorille, niin se homma toimii. Däck- och bilverkstad, redo för varje resa.